Turboreisi sekä nousijat 170 vuotta. Tipuho Kahmeenkoski ja 112. Tietenkin Timo Myllyviita, Lehmäreisi. Tiettävästi ensikertalainen, mutta onko tänään sitten Kimmo Ukkasen ensimmäinen osakirtan loistaa. Ukkanen joka tapauksessa on ja pysyy kakkosena. Pelosena tällä hetkellä. Kopia on tältä kaudelta tulossa. Nyt Oksanen ykkös paikalla ja takana on Pirun Ahdasta. Noinan. Neljäntänä. Myllyviita kakkosena, Kakkunen kolmas, Läkpete neljäs. Ja sinne taisi tyssästä sitten puhakan meno. Lada liikkuu, mutta liikkuu vähän väärään suuntaan. Kankkunen nyt kolmantena. Otan vielä pari ohi. Nyt suoralla mennään ohi. Oksasella tältä kaudelta kakkostilat Vilppulassa, Kouvolassa ja täällä Joutassa kuukausi sitten ja nyt se on tulossa uran ensimmäinen osakilpailuvoitto. Tämän päivän kakkonen, Pasi Kakkonen kolmas, Läkpete neljä.